Tervetuloa tosiaan munkin puolesta Kira Hubiin, ja mun nimi on tosiaan Markus Porvari, Hyperidin toimitusjohtaja, perustaja. Tehdään kauppakeskukselle toiminnanohjausjärjestelmiä. Monet kuuntelijoista tänään on meidän asiakkaita myös. Ja kun Mikko pyysi voi tosiaan puhumaan, niin haluttiin puhua vähän näistä keisistä, mitä tapahtuu ulkomailla. Mä oon itse enemmän meidän Aasia-liiketoiminnassa mukana, ja meillä mukana tänään myöskin puhelussa on Annika Vänskä, joka hoitaa sitten meidän asiakkuuksia täällä Euroopan puolella, mutta yritetään katsoa parhaimmat keisit molemmista maailmoista. Ja jos mennään heti asiaan, ainahan alkuun, niin vähän tällaista markkina niin kuin tutkimusta, ja tosiaan kun me aloitettiin itse 2008, niin kauppakeskukset silloin ja useimmiten myös edelleenkin oli aikamoisia pitkiä käytäviä, ja liiketilat oli hyvin siinä sivussa ilman tarvetta varsinaiselle digitaaliselle järjestelmille niinkään, ja oli kuitenkin aina tämä lokaatio, joka on edelleen hyvin tärkeä asia, mutta digitalisaatio tosiaan sellaisenaan ja tällaiset termit kuin PropTech ei ollut vielä niin kuin oikeastaan keksittykään alkuvaiheessa, kuitenkin hyvin usein kauppakeskustoimistot ja edelleenkin ovat siellä niin kuin kerrosta alempana kellaritasolla, ja silloin joskus aikoinaan ei edes, kun me aloitettiin, ollut internetyhteyttä joka toimistossa, että siinä mielessä nythän on kuluttajakäyttäytyminen ja myöskin niin kuin teknologia mennyt 5G-yhteyksineen ja päätelaitteinen, mobiililaitteet ja tabletit aivan eri tavalla eteenpäin, eli me ollaan erilaisissa toimintaympäristössä. Ja jos me katsotaan niin kuin ehkä markkinaa suuremmiten, niin digitalisaation ja PropTechiin, eli Property Technology kiihdyttämiseen on viime vuonna investoitu noin $20 miljardia, melkeinpä nykykurssilla sama kuin euroissa. Ja sinänsä tämä on hieman yllättävää, että tämä on tullut 40% jopa alas edellisestä vuodesta 2021. Eli missä tämä johtuu, se on hyvä kysymys. Meillä on edelleen isoja projekteja, ESG on tulossa. Tämä nyt on keissi, joka varmasti kaikki tuntee Suomesta, eli Cityconin lippulaiva ja avajaiset toissa vuodelta, eli siellä on ensimmäinen hiilineutraali kauppakeskus, joka on korvannut muun muassa paperi- ja mainosopasteet näytöillä. Nämä ei ole kosketusnäytöt niin kuin normaalisti kauppakeskuksessa, vaan nämä on ihan digitaaliset opastenäytöt, jotka saa sitten energiansa katolla olevista sähköpaneeleista. Eli sinänsä me heti olla tultu vastaan aika meidän näkövinkkelistä toista kauppakeskusta, joka niin kuin maailmalle on hyvin säntillisesti pystyy näyttämään toteen prosesseilla sekä muilla mittareilla tämän hiilineutraalin jalanjäljen. Meillä on myöskin, huomasin osallistujalistassa, että Karoliina Jaakkokin mukana Cityconilta, että voidaan katsoa tätäkin tarkemmin sitten vaikka myöhemmin, mutta sinänsä me nähdään paljon digitalisaatio- ja ESG-projekteja tällä hetkellä, ja sinänsä niin kuin toinen iso kysymys on, että monilla operaattoreilla ei silti ole digitaalista strategiaa paikallaan, että ensimmäinen kysymys, kun asiakkaat lähestyy esimerkiksi meitä, on kysymällä, että he haluavat saada kuluttajadataa tai big dataa, niin mä kysyn heiltä, että miksi te haluatte itse asiassa tätä dataa, että mikä on teidän digitaalinen strategia ja onko siihen niin kuin olemassa investointeja seuraaville vuosille ja mitä siinä halutaan tavoittaa, että siinä pitää selkeästi olla ajatus takana ja myöskin rahallisia resursseja sekä ajan lisäksi panostaa siihen sitten tulevina vuosina, että se ei tapahdu niin kuin hetkessä. Ja niin kuin digitalisaation näkökulmasta me Hyperinillä ollaan vahvasti sitä mieltä,
että se niin kuin digitaalinen kaksonen sille kiinteistölle tulee olemaan alusta, eli platform. Ja josko nämä palveluntarjoajat tällä hetkellä, jotka on markkinoilla, tekee niin kuin ohjelmistoa palveluna tai niin kuin alustaa, eli platformia palveluna, niin kuin esimerkiksi Hyperin, tai jopa infrastruktuuria palveluna, eli puhutaan tällaista IaaS-tyylisestä toimintatavasta, niin ehdottomasti on se ainoa oikea tapa selvitä. Eli siinä mielessä, vaikka Suomen mittakaavassa puhutaan asioista, jotka on helposti niin kuin kontekstissa, Ground Manager on yksi tällainen esimerkki, joka on omallaan tavallaan alusta, jossa pyöritään sitten kiinteistöhuoltoa, energiantehokkuutta. Hyperin on toinen alusta esimerkiksi, ja näiden alustojen pitää niin kuin saumattomasti toimia yhdessä ja olla sitten myöskin osa sitä digitaalista rakennusten kaksosta, eli siellä käyttäjä tulee käyttämään sitä kiinteistön alustaa, se on kustomoitu ja lokalisoitu se kiinteistö, se on brändätty kiinteistön nimeen. Sillä ei ole merkitystä, mitä palveluja siellä käytetäänkö Hyperinia tai Ground Manageria, mutta se käyttäjän pitää saada se kokemus ja kaikki ne palvelut, oli se sitten vuokralaisviestintä, markkinointi, sisällöksen tuotanto, jopa specialty leasing-työkalut sekä kuluttajakanavat kaikki toimimaan saumattomasti, eli me mennään tähän alustamaailmaan. Ja nyt kun me ollaan siinä, niin seuraava askel on, että nämä kaikki alustat toimii rajapintojen alla saumattomasti sen käyttäjäkokemuksen maksimoimiseksi. Ja tähän selkeästi ollaankin niin kuin panostamassa ja se käyttäjäkokemus on selkeästi se niin kuin tärkeä juttu. Ja yksi iso osa myöskin digitalisaatiossa on sitten tämä aiemmin mainittu tekoäly ja koneoppiminen. Ja nämähän on itse asiassa kaksi eri asiaa. Monet puhuu tekoälystä ja ChatGPT:stä, niin kuin Mikon introssa mainittiinkin. Ja käytännössä niin mitä tekoälyyn tulee, niin mitä me nähdään markkinoilla ei oikeasti ole sellaista sananmukaista tekoälyä, vaan oikeastaan kielimalleja. Eli tämä ChatGPTkin perustuu jo 4. kielimalliin, että siinä periaatteessa on järjestelmä, johon on ladattu paljon tietoa ja algoritmeja niin, että se on opetettu vastaamaan käyttäjälle ihmisen tavoin käyttäen sitä valtavaa tietopankkia ja kielimallia hyväksi, niin että se vastaus myös kuulostaa siltä, että se tulisi sitten niin kuin ihmiskäyttäjältä eikä tietokoneelta. Ja sitten pitää muistaa myöskin, että se sisältö ja se data, mikä siellä järjestelmässä on kuratoitua, mutta se ei ole täysin saumatonta ja paikkansa pitävää, eli siellä myöskin niin kuin, väärä data pystyy olla No itse asiassa mä tässä samalla niin olen Teamsin välityksellä tuon Raklin. Kiinni. Oliko meillä, siellä taisi olla jotain häiriötä taustalla, mutta mennään eteenpäin. Eli siinä mielessä niin tosiaan tämä tekoäly voi antaa vääriä vastauksia, että siinä pitää olla edelleen tarkkana, se ei ole oikeaa tekoälyä. Ja sitten koneoppiminen on toinen asia, eli koneoppimisella pystytään tuomaan jo nyt meidän olemassa oleviin digitaalisiin työkaluihin paljon enemmän kontenttia. Eli otetaan vaikkapa tämmöinen perinteinen myynnin raportointi esimerkiksi. Eli myynnin raportointi yksi alan tärkeimmistä mittareista ja selkeästi asia, mitä kauppakeskuksissa etenkin valvotaan, vuokralaisten myynnin raportointi tärkeitä päivä, viikko, kuukausitasolla enimmäkseen tää Euroopassa, Aasiassa jopa ihan integroituna maksupäätejärjestelmiä, jota me katsotaan vähän myöhemmin tänään. Ja tämä ennustaminen esimerkiksi myynnin raportoinnissa on aina ollut historiallisesti sama, eli jos katsotaan myynnin raportointidataa vuokralaisilta, niin ennusteeksi
yleensä otetaan pohjalle se kuluva edellinen kuukausi tai sitten viime vuodelta vastaavasti sama kuukausi. Eli tämä ei ole kovin fiksu tapa ennustaa myynnin raportointia. Tekoäly tai oikeastaan se koneen oppiminen voi tuoda paljon tähän lisää, esimerkiksi sääindeksit, ostovoimaindeksit, markkinatalous, makroekonomia. Eli kaikilla näillä mittareilla pystytään niin kuin hyvin paljon vaikuttaa näihin myynnin raportoinnin arvioimiseen tulevaisuudesta ja sitten lukujen ennustamiseen. Euroopassa tai etenkin voi katsoa enemmän Suomessa, jos on esimerkiksi aurinkoinen sää, ihmiset kesällä ei ole kauppakeskuksena enemmän ulkona kuin Aasiassa taas esimerkiksi on toisinpäin, eli siellä tullaan niihin kauppakeskuksiin sitten viilentymään. Harvemmin on sellaiset hellelukemat esimerkiksi Suomessa. Eli tämmöiset asiat niin kuin vaikuttaa paljon siihen kauppakeskusten vuokralaisten myyntiin etenkin. Me ollaan muun muassa tuomassa loppuvuodesta sitten meidän myynnin raportointiin tekoälyä, joka auttaa meidän ensimmäisiä asiakkaita sitten ennustamaan sen myynnin paremmin. Eli maailma etenee tässä niin kuin hyvin traditionaalisissa digitaalisissa työkaluissa myös. Ja sitten jos me katsotaan vaikkapa niin kuin tällaista specialty leasing-liiketoimintaa, niin myöskin siellä on ihan perinteisiäkin niin kuin tapoja myydä. Tuossa chattiin tuli viesti, että näyttö ei näy nyt enää kunnolla. Voisiko joku huikkaa sieltä, että näkyykö näyttö? Jees, eli silloin näkyy. Nyt se näkyy, se oli hetken pois. Jees, silloin voi poistua Teamsista ja liittyy uudestaan. Ne monesti on sitten yksilökohtaisia. Pahoittelut keskeytyksestä. Jatkakaa. Ei mitään. Täällä teknologia on myöskin näissä hybridimaailmassa sellaista, että hyvin usein mikrofonit tai kuva ei näy. Ja Teamsin käynnistäminen uudestaan yleensä auttaa, mutta ilman muuta, jos ei kuva näy, niin silloin on vähän huono pitää esitelmää, mutta hyvä, jos se suurimmalle osalle näkyy. Mutta tosiaan toi specialty leasing-liiketoiminta, niin, eli tämä pop-up-shopit, lyhytaikaiset vuokraukset, tämä on ehdottomasti menossa myöskin digitaaliseksi, eli esimerkiksi jälleen kerran case Cityconilta cityconmedia.com. Kaikki voi käydä katsomassa sen. Siellä pystytään vuokraamaan liiketilaa suoraan internetissä kaikkiin maihin, missä Citycon toimii. Saa nyt jo varattua ne Christmas- tai Black Friday-kampanjat ja etsittyä mainosvälineitä, jotka on sit sopivia omaan kampanjaan. Ja tämä menee hieman pidemmälle jo sitten muualla markkinassa, että myöskin siellä Google AdWords-tyylisesti niin kun pystytään katsomaan, että mitä kaikkea mainosvälineitä mainostajat esimerkiksi specialty leasing puolella haluaa vuokrata, ja sitten näitä specialty leasing alustoja pystytään mainostamaan näille isolle ulkomainosyhtiöille sen mukaisesti. Me nähdään myös kuluttajapuolella esimerkiksi tällaisia digitaalisia concierge-palveluja. Tässä on Zalandon esimerkki, eli juurikin ChatGPT:n avulla pystytään keskustella vähittäiskaupan kanssa esimerkiksi asusteesta Santorinille, ja ChatGPT voi ehdottaa sopivaa asusteita ja sopivia kenkiä esimerkiksi ystävien hääreissulle. Eli nämä selkeästi yleistyy sekä vähittäiskaupan ja myös sosiaalisen median puolella. Eli selkeästi nämä tekoälysovellukset jo tätä päivää. Ja muutenkin niin kuin kiinteistöjohtamisessa, kauppakeskusliiketoiminnassa kaikki menee mobiiliin, eli se mobiilikäyttäjäkokemus pitää olla jo olemassa. Mahdollisesti tällaisia niin kuin desktop-portaalikäyttöä käytetään enemmän siinä mielessä, jos halutaan katsoa tarkemmin vaikka raportointidataa tai tehdään isompia kampanjoita tai sisällön tuotantoa, mutta se kaikki pitää olla saatavissa ehdottomasti mobiilissa. Otin yhden keissin tai parikin itse asiassa Aasiasta, johon voidaan mennä eteenpäin. Eli tässä on kuva Hongkongin metrosta, ja se on, jos en tiedä kuinka moni teistä on käynyt Hongkongin metrossa, mutta se on yksi
vahviten niin kuin, käytettyjä julkisen liikenteen hubeja. 172 000 ihmistä käyttää Hongkongin metroja ruuhka-aikaan, ja se on yksi tai oikeastaan ainoa tapa paikasta A paikkaan B menossa, jos on Hongkongissa. Ja se Hongkongin metro operoi tällainen MTR-yhtiö, joka myös operoi esimerkiksi metroja Ruotsissa, ja ne on kaupallistaneet heidän liiketoiminnassa ja julkisen liikenteen hubit, esimerkiksi metrojärjestelmät, aika hyvin rakentamalla kaupallisia kiinteistöjä niiden päälle. Eli kun käyttäjä tai kuluttaja astuu ulos julkisesta liikennevälineestä, niin hän itse asiassa on silloin kauppakeskuksessa, eli joutuu kulkemaan sen liiketilan läpi. Ja kun MTR lähestyi meitä, niin he halusivat 3 simppeliä asiaa, jotka oli itse asiassa helpommin sanottu kuin tehty. Eli he halusivat helpon tavan opastaa kuluttajaa siellä julkisen liikenteen tiloissa tai palvelujärjestelmissä, siellä retail-tilassa sekä sitten ihan sitten ulkoilmassa. Ja halusi myös kerätä niistä käyttäjistä dataa, kuinka moni heistä konvertoituu sitten shoppaajaksi astuessaan ulos esimerkiksi junasta, bussissa tai metrosta. Ja kolmanneksi halusi myöskin niin kuin palkita heidän kuluttajat myöskin antamalla jotain vastineeksi, jos he lataavat tämän heidän applikaation. Ja oikeastaan sitten taustalla halusi myös paljon kiinnittää huomiota siihen kuluttajien yksityisen suojaan. Tämä on meille aika selvä asia, kun me eletään EU-GDPR-maailmassa täällä Euroopassa hyvin tarkassa niin kuin omalla tavallaan regulaatiossa. Ja siellä itse asiassa täällä Hongkongissa se keissi tuli silloin 2018-2019 mielenosoitusten perusteella, kun Kiina tiukensi otettaan Hongkongista ja yksityisen suojaan kiinnitettiin erityisesti huomiota. Ja me onnistuttiin itse asiassa aika hyvin tuomaan se applikaatio heille sinne Hongkongiin hienoilla 3D-kartoilla ja sisätilaopasteilla. Me käytettiin eri teknologioita. Me ei tarvinnut asentaa mitään piikkoneita tai antureita tai wifi-hotspotteja sinne sisätiloihin, ei sinne meren alle metrotiloihin tai kauppakeskustiloihin tai ulkoilmaan, vaan me käytetään eri teknologioita siellä niin kuin meidän applikaatiossa sisätilan paikannuksen ja niin kuin mainostuksen näkökulmasta kuluttajille. Ja käytettiin olemassa olevaa infrastruktuuria, käytännössä kalibroitiin se kokonaisuus kävelemällä siellä kauppakeskuksessa ympäri ja onnistuttiin tätä kautta tarjoamaan sisätilapaikannusta, joka on 1-2 metriä sisätiloissa, joka on todella hyvä määrite sisätilapaikannukseen. Sinänsä, jos me katsotaan sitä digitalisaatiota ja niitä paikannusmetodeja ja muutenkin sitä kuluttajille tarjottavaa settiä, niin myöskin niin kuin puettava teknologia, etenkin kun meillä kaikilla on nämä Apple Watchit tai älykellot, niin se kuluttajakokemus ei tarvitse aina olla pelkästään siinä matkapuhelimessa tai mobiililaitteessa, vaan se voi myös ylettää näihin niin kuin puettaviin älylaitteisiin, esimerkiksi kiinteistössä varsinkin lähettämällä heräteviesti tai värinä vaikkapa sun ranteeseen, rannekelloon, niin antaa ihan erilaisen viestin ja näyttää sulle palvelut, kun sä astut siihen kiinteistöön. Myöskin niin kuin nämä perinteiset, näitä meillä on Euroopassakin paljon varmaan tuttua juttua, eli nämä asiakasautoparkki-integraatiot, parkkiedut, integroinnit parkkijärjestelmiin, jolloin pystytään niin kuin esimerkiksi kamerajärjestelmän kautta näyttämään auto rekisteröimällä tämän rekisteriotteen, niin on jo yleispäivää ja totta kai hyvin kätevä löytää auto hyvin ruuhkaisesta parkkihallista, joka on yleensä se iso use case näissä. Myöskin omalla tavallaan se sisätilapaikannus, digitalisaatio auttaa myös löytämään sun niin kuin ystävät
ja perheenjäsenet, jos he antaa luvan siihen träkkäämiseen kauppakeskuksen lisätiloissa, ja totta kai samoja niin kuin, palkintoja voidaan käyttää sitten näissä älylaitteissa. Kaikki tämä data pystytään myöskin tuomaan myös tällaiseen niin kuin heatmappiin, johon sit pystyy eritellä esimerkiksi muuta dataa, vaikkapa myynnin raportointidataa. Tässä MTR:n tapauksessa etenkin he halusivat nähdä, eli kuinka moni niin kuin shoppaajista jää sinne keskukseen tai anonyymia dataa, ja siinä mielessä kuinka moni heistä sitten niin kuin viettää aikaansa siellä. Eli siinä mielessä sama datasettiin, eli tähän heatmappiin oikeastaan voi yhdistää myynnin raportoinnin, jolloin me nähdään niistä vuokralaisista, että mitkä kauppakeskusten vuokralaiset myös performoi niillä ruuhka-alveilla, ja mahdollisesti ne liikkeet, jotka ei performoi, antaa sitten todenmukaisen kuvan myöskin leasing-tiimille, että jos siellä on haaste sitten tässä vuokralaismiksissä, eli leasing-tiimin pitää reagoida ja myöskin omalla tavallaan saada se tarjoama kuntoon. Mutta minulla on tässä yksi keissi, mikä sitten kun puhutaan tällaista metaverseista ja niin kuin lisätyn todellisuuden mahdollisuuksista, eli AR:sta, Augmented Reality. Tämä on itse asiassa keissi ihan Suomesta, Oulun Ideaparkista, jossa pystytään navigoida mobiiliappsin avulla ihan käyttämällä omaa kameraa, ja nämä samat tarjoukset, mitkä aiemmin näkyy ihan siellä traditionaalisessa kauppakeskus mobiiliapplikaatiossa tai 3D-kartalla, pystytään muuttamaan tämmöiseen Street View-tyyliseen AR-karttaan, eli se antaa ihan uuden kulman kuluttajille löytää ne tuotteet ja palvelut kiinteistön sisällä. Ja tosiaan tämä sama data, mikä tulee vuokralaisilta portaaliin tai niin kuin mainoksiin koskien kuvia ja tarjouksia, niin pystytään hyvin näyttämään tämmöisenä niin kuin leijuvina efekteinä, kun kuluttaja kävelee siellä kauppakeskusten sisätiloissa. Tämä tarjoaa todella niin kuin mielenkiintoisen tavan esittää sitä tietoa kuluttajalle, ja on myöskin koukuttava. Me uskotaan vahvasti, että tällaiset niin kuin Street View-tyyliset ratkaisut tulee olemaan seuraava askel kauppakeskuksille, ja näihin myöskin tullaan sitten enemmän näihin sisätilapaikannukseen ja pohjaiseen mainontaan liittyvään myöskin sitten verkkokaupan ominaisuuksia. Siitä oikeastaan päästään toiseen keissiin, eli omnichanneliin, eli todellinen omnichannel on myöskin kuluttajaväline, joka tavoittaa kuluttajat verkossa sekä sitten siellä niin kuin fyysisissä keskuksissa. Eli yksi keissi, mitä me ollaan vahvasti tehty meidän kumppanin kanssa Aasiassa, on näiden omnichannel-kanavien yhdistäminen ja sulautuminen yksittäiseksi palvelutuotteeksi, yhdistäen nämä maksupäätteet, terminaalit, markkinointiautomaation sekä sitten tämän kuluttaja-applikaation. Eli Aasiassa mennään hieman eteenpäin kuin täällä Euroopassa, jossa enemmän on näitä kuponkeja ja parkkietua ja muita niin kuin tarjouksia applikaatiossa, niin käytännössä se kuluttajakäyttäytyminen Aasiassa on jo seuraavalla niin kuin asteella, jossa puhutaan, että kuluttajilla kauppakeskuksissa etenkin on tämmöinen digitaalinen kukkaro jo heidän niin kuin kauppakeskusapplikaatiossa, eli etuja ja ostoksia keräämällä siellä kauppakeskuksessa, niin he saavat rahan arvoisia pluspisteitä. Yksi asia, mikä Suomessakin hieman nyt tulee, kun Finnair Plus esimerkiksi muuttuu käytännössä virtuaalivaluutaksi, eli tämä on suunta myös Euroopassa, mutta esimerkiksi Aasiassa tämä on jo ihan tätä päivää. Ja myöskin EU:ssa meillä on EU GDPR ja muiden regulaatioiden myötä tämä hieman adoptointi myös vaikeampaa, koska tietenkin EU-tasolla, jos puhutaan digitaalisista lompakoista, niin tämä hyvin usein tarvitaan rahankeräyslupia ja muita asioita, mutta toki järjestelmiä voi käyttää ilman digitaalisia kukkaroita ja näitä niin kuin
maksupääteterminaaleja, tai sitten yksi keissi on tuoda eurooppalaisille asiakkaille ja olemassa oleville vuokralaisille tällainen pieni boksi sen maksupääteterminaalin perään, joka maksaa noin 5 €, joka sitten ottaa tämän niin kuin liikenteen, eli point of sales POS-datan sieltä välistä siihen myynnin raportointiin, ja voi yhdistää sen reaaliaikaisen myynnin raportointiin myöskin siihen niin kuin päivittäiseen, viikoittaisiin tai kuukautisen raportoinnin lisäksi niille vuokralaisille, jotka sitten lähtee tähän niin kuin lojaliteettiohjelmaan mukaan. Mutta Aasiassa, niin kuin mä puhuin, tämä on tätä päivää meidän kauppakeskuksessa esimerkiksi Singaporessa, jossa kumppanien kanssa tämä ohjelma pyörii, niin kuin penetraatio on suunnilleen yli 90% vuokralaisten näkökulmasta ja noin 30-40% koko footfallista kauppakeskuksessa käyttää tätä niin kuin kuluttaja-applikaatiota, joka tarjoaa omnichannel-kokemuksen. Mutta me voitaisiin itse asiassa katsoa kohta sitä vähän lisää, ja tosiaan se kuluttajakokemus tänne omnichannel-puolella voidaan myöskin tuoda siihen verkkokauppaan, eli siellä voi olla tässä on esimerkki Frasers Propertysta, joka on paikallinen toimija, jolla on useita keskuksia Aasiassa, ja heillä on myöskin tällainen Frasers e-store, eli siellä kauppakeskuksessa näkee, kuka vuokralainen tarjoaa kuratoidut palvelut ja tuotteet verkossa, myöskin click and collect bokseihin 24/7 kauppakeskuksen myös ollessa kiinni sekä pelkästään kotiin kuljetuksena. Esimerkiksi Singaporessa tämä on tärkeää 6 miljoonaa ihmistä saarella hyvin pienessä tilassa, eli se muodostaa jo pelkästään niin kuin se markkina omaan ekosysteeminsä, mutta tuottamalla tämmöisiä palveluja paikalliselle kauppakeskuskuluttajille on jo oikeastaan niin kuin aika välttämätöntä pärjääkseen kilpailussa. Mutta me voitaisiin katsoa tästä keisistä ihan tämmöinen konkreettinen video, eli myöskin monet operaattorit siellä, niin kuin täällä Euroopassa on tullut tälle niin kuin asukashuoneistopuolelle, eli residential-käyttöön, mixed-use-käyttöön, myös toimistopuolelle, eli kun puhutaan oikeasta omnichannel-ratkaisusta, niin ei puhuta pelkästään niin kuin retail-puolen kuluttajista, vaan silloin puhutaan myöskin kuluttajista ympärillä, jotka sitten on käytännössä toimitilakäyttäjiä tai heillä on asuinhuoneistoja. Trendi, joka selkeästi yleistyy myös täällä Euroopassa, nämä kiinteistösijoitusyhtiöt yhdistää ja tulee tähän kiinteistöbisnekseen vahvemmin mukaan. Jälleen kerran, jos käytetään vaikka tätä Cityconin lippulaiva-esimerkkiä, että siellä avattiin siellä 300 huoneistoa myös sen niin kuin, lippulaivan yhteyteen, ja siellä on myöskin tämä kauppakeskus, jossa on metroasema ja julkisen liikenteen palvelut samassa. Ja sitten kun meillä on se ekosysteemi, missä on ravintolat ja viihdepuoli, niin me pystytään hyvin tuomaan tällaisia omnichannel-asiakkaita käyttämään myöskin näitä concierge- ja aulapalveluja, jotka sitten pystyy auttamaan näiden palkintojen ja lojaliteettiohjelmien ja pisteohjelmien kanssa tarjoamaan ihan erilaisia kokemuksia sille, olisi sitten käyttäjä toimitiloissa, toimistoissa. Me voidaan näyttää niin kuin samalla tavalla esimerkiksi viereisen kauppakeskuksen lounaslistat toimistokäyttäjille, vuokraisapplikaatioille, eli käytännössä niin kuin se omnichannel menee seuraavaksi niin kuin mixed use käyttöön, eli yhdistää ei pelkästään ne shoppaajat, vaan myöskin sen koko niin kuin, kiinteistön muutkin käyttäjät siihen samaan kokonaisuuteen. Et siinähän ei ole niin kuin mitään eriskummallista, että siellä kauppakeskuksessa on erilaiset aulanäytöt toimitiloissa, mutta siihen pystyy hyvin yhdistämään vaikka viereisen kauppakeskuksen tai liiketilan mainoksia tai tarjouksia tai just niitä lounaslistoja. Mobiiliapplikaatiossa, vuokraisapplikaatiossa käytännössä ei tarvitse olla välttämättä myynnin raportointi, jos kyseessä on toimitila, mutta siellä on nämä samat vuokraisviestintätyökalut, eli siinä mielessä se alusta selkeästi muotoutuu niin kuin omnichannelin kanssa näihin muihin niin kuin kiinteistöpuolen tai erilaisiin kiinteistöihin ja toimintatapoja ja kulttuureihin. Puhutaan tämmöisistä todellisista niin kuin digitaalisista platformeista, jotka myöskin
tuo sen digitaalisen kaksosen siitä kiinteistölle. Mutta tässä oli oikeastaan nämä keisit, mitä niin kuin meillä on tänään tarjolla, ja nyt mä luulen, että korjaa Mikko, jos mä oon väärässä, niin meillä on hieman aikaa vielä niin kysymyksiä vastauksiin. Jes, hei, suuret kiitokset Markus. Loistava avaava keynote tähän tilaisuuden alkuun, ja nyt hyvät kuulijat, joko chatin kautta, mikin kautta suoraan, mahdollisuus heittää kysymyksiä. Olkaa hyvät. Ja toki jos muistelee hybridikäytäntöjä aikaisemmista tilaisuuksista, niin ainahan voi meillä suomalaisilla kuulijoilla joskus kestää, että se täydellinen kysymys tulee mieleen, niin sopiiko Markus, että jos tässä vaiheessa ei tule kysymyksiin, niin suhun varmaan voi olla, tai sitten Annikaan yhteydessä tilaisuuden jälkeen? Ilman muuta tämä onnistuu hyvin, ja itse asiassa mulla on tämmöinen heti omalla puolella tuli kysymys. Mä huomasin, että meillä on Cityconelta, ainakin Karoliina oli ilmoittanut, en tiedä onko Teamsissa mukana, mutta voisi vaikka kertoa, miten tämä lippulaivan hiilineutraalisuus ja aloitus on lähtenyt menemään, että tässä olisi ihan mielenkiintoista tietää, kun itsekin olin siellä ja meidän järjestelmät on käytössä ensimmäiset nämä ei-kosketusnäytöt, vaan tällaiset digitaaliset opastenäytöt, jotka saa sitten tehot sieltä aurinkopaneeleista, niin onko siellä tullut mitään haasteita ja mutkia vastaan, vai onko kaikki sujuneet niin kuin suunnitellusti tähänkin asti? Moikka, täällä Karoliina. Me ollaan tosiaan meidän kiinteistöpäällikön Jaakko Jokisen kanssa täällä samassa tilassa. Ja Jaakko kyllä itse asiassa kohta esittelee sit vähän tarkemmin näitä meidän niin kuin energiajärjestelmiä ja muita, että saatte sitten kuulla siinä yhteydessä tarkemmin, mutta sinällään infonäyttöihin me ei nyt siinä esityksessä mennä, mutta kyllähän toki niin kuin aina näihin niin kuin opastamiseen liittyen jonkun verran asiakkailta sitä palautetta tulee, ja sitten ollaan tehty niiden palautteiden perusteella muutoksia ja muita sitten niihin, mutta sinällään niin kohta kuulette sitten Jaakon esityksessä vielä tarkemmin lisää sitten noista meidän järjestelmistä. Hieno juttu, jään mielenkiinnolla odottamaan. Täällä olisi ollut Päivärinteen Akilla yksi kysymys. Mä mietin, kun tuossa oli niin kuin vaikka AR-tekniikkaa hyödynnetty ja tämmöisiä niin kuin visuaalisia keinoja, mutta onko sulla tullut, kun sä oot käynyt ympäri maailmaa eri kauppakeskuksissa, niin mitään sellaista kiinnostavaa korvilla kuultavaa, mitä sä et ole kokenut missään muualla, niin vastaan kuunneltavaa? No en hirveän monta, usein niin kuin, nämä opastijärjestelmät on myös, niin kuin, tai ei kovin usein, mutta siellä on mahdollisuus myös esimerkiksi Aasiassa, varsinkin niin kuin Kiinan tai Japanin turisteilla, niin olla tämä opastus myöskin paikallisella kielellä, että joskin tämmöisiä niin kuin nauhoitettavia opasteita, joita voi kuunnella sitten niin kuin suoraan, niin on nähnyt, mutta ehkä se enemmän siellä maailmalla halutaan tämmöisiä niin kuin immersiivisiä kokemuksia, että sitten on tämmöisiä erilaisia niin kuin tapahtumia tai erilaisia niin kuin brändiesittelytilaisuuksia, joissa sitten yhdistetään niin kuin keinotekoista todellisuutta ja sitten fyysistä tilaa. Hyvin paljon esimerkiksi kuin taideesityksiä, joissa sitten niin kuin on niin kuin klassisten taidemaalarien esityksiä, jotka on sitten niin kuin esimerkiksi äänten ja kuvien avulla heijastettu eri paikkoihin, ja siinä on sitten yhdistetty erilaisia elementtejä, jopa vettä, eli siellä oli yksi sellainen tila kauppakeskuksessa, jossa piti ottaa niin kuin kengät pois ja mennä ihan kahlaamaan veteen, ja sitten se oli hyvin tämmöinen erilainen immersiivinen kokemus, jossa sitten niin kuin, ei pelkästään kuuloaisteja ja näköaisteja, vaan myöskin tuntoaisteja niin kuin vaikutettiin
mutta hirveän paljon ei just tällaisia niin kuin ihan ääneen perustuvaa niin kuin palvelutarjontaa sillä alalla ole itse kokenut. Et se on enemmän kuitenkin ollut äänimainontaa, mitä halutaan sitten ehkä myöskin niin kuin kauppakeskuksissa johtaa, ja myöskin se on hyvin melusta, etenkin niin kuin tämmöisissä KV-keskuksissa, missä on sitten niin kuin, useita kerroksia ja muuta, niin siinä mielessä se voi olla myös haasteellista. Mutta hyvä kysymys. No niin, kiitos. Jees, hei. Suuret kiitokset sitten, Markus, Kiitoksia. avauksesta tähän tilaisuuteen, ja siirrytään, oliko kysymys vielä? Ahaa, ole hyvä, Mika. Joo, Westerisen Mika Rettämanagementista, ja kiitos esityksestä, ja erityisesti tämä opastukset ja erilaiset karttajärjestelmät tuolla kauppakeskuksissa on itsellekin sillä tavalla toivottuja, että kuulun kuluttajaryhmään, joka yleensä netistä hakee ne tuotteet tai palvelut etukäteen ja sitten tuskailee tuolla kauppakeskuksessa, että missä se liike on. Mutta ihan semmoinen niin kuin vinkki tai kysymys vielä oikeastaan niin kuin on tullut tässä viime aikoina oman äitini vanhennuttua niin esiin, eli kaipaisi tietoja kauppakeskuksissa niin esteettömistä kulkureiteistä, että miten päästään parkkihallista esimerkiksi kulkemaan, ja tämän tyyppisen ominaisuuden lisääminen sinne olisi ihan tämmöinen niin toivomus oikeastaan. Joo, se on erittäin tärkeää, niin kuin tuossa alustuksessa puhuttiin, Suomessa etenkin niin kuin ikääntyvä väestö vaatii ja antaa myöskin uusia haasteita siihen opastejärjestelmissä, varsinkin niin kuin nämä interaktiiviset näytöt, niin ainakin niin kuin meidän puolesta voin sanoa, että meillä on investoitu siihen, että sen näytön, jos on liikuntarajoite tai vanhempi ihminen, saa omalle tasolleen sen niin kuin siirrettyä sen kartan siinä näytöllä, ja myöskin sitten niin kuin kauppakeskuksen palvelut ja reitit myöskin liikuntarajoitteisille tai seniorikäyttäjille niin löytyvät kyllä, mutta tämä ei välttämättä, tämä hyvin usein niin kuin on myöskin kiinteistön niin kuin ihan perusominaisuudelta aika haasteellista, mutta elintärkeää, että siihen hommaan panostetaan, ja myöskin ne ihmiset, jotka saattaa tulla jatkossa rollaattoreilla ja pyörätuoleilla enimmässä määrin keskuksiin, niin siihen pitää kiinnittää huomiota, ja digitaaliset palvelut on tietenkin yksi tärkeä osa-alue siihen opastaa heitä jo sitten, kun he saapuvat keskuksiin, että joissakin keskuksissa tämä on ja kiinteistössä on hyvin huomioitu, ja siihen on varmaan tällainen reguloitukin asia tässä, mutta ehdottomasti asia, mihin meidän kaikkien pitää kiinnittää huomiota tulevaisuudessa enimmässä määrin. Yes. Tuleeko vielä kysymyksiä? Olla täällä tarkempana, kun on täällä hienossa tilassa monta näyttöä, mitä pitää tsekkaa. Mutta hei, suuret kiitokset, Markus. Sitten mennään ohjelmassa eteenpäin. Kiitos paljon.